Kerran meinaa Borchardt päästä maali edustalla kiekkoon, sitten kääntö maali edustalle. Kalpa saa kyllä myllyn pyörimään heti pelin alussa. Westerlund ampuu ja sitten toiselta puolelta nostaa kiekko sisään Aleksi Klemetti. Ja vain minuutti ja 9 sekuntia takana, kun Kalpa pistää hyrskyn myrskyn espoolaispäässä. Pitkä paine pyörii ja tilanne päättyy siihen, että Aleksi Klemetti iskee kiekon reppuun. Ja ensimmäistä kertaa tänään lähtee Kalpa maalilaulut raikumaan Olvi Areenassa. Rissanen Lasse Lappalaiselle. Aktiivinen paine tulee Otto Ville Leppäseltä ja pystyy rikkomaan Kalpan ylivoiman pyörittämistä, mutta sitten Kalpa saa uudestaan ylivoimajahvaan. Loistava syöttö, loistava laukaus ja Kalpan kauden ensimmäinen ylivoimamaali on siinä. Ja sen tulittaa Patrick Curry. Siinä menee tällä kertaa alle minuutti Kalpan ylivoimasta. Tanneen pelaajan rangaistusta. Hänellä on miltei 400 AHL-pelin kokemus aloituksesta. Klemetti kiekkoon. Ei saa nostettua kiekkoa reppuun. Altavastaaja joukkue. Huono avaus tulee kiekko Espoolta Okani väliin. Kääntömaali edustalle Rimpinen ja sitten kääntö maalin eteen ja maaliin menee! Andreas Okani nostaa kiekon reppuun ja nyt tasaviisikoin pelatessa Kalpa rankoo pelin 3-0. Siinä on nyt suuria ongelmia kiekko Espoolla lähteä omasta päästä. Paha kiekon menetys päättyy siihen, että joitain sekunteja myöhemmin Kalpa on iskenyt kiekon reppuun. Tässä vielä tilanne uudestaan. Se on Okani, joka kiekon alkujakin pitää alueella ja Benjamin Korhonen sen riistää ja ryöstää. Keskitalo nousee seuraavaksi. Tässä Väisänen pelaa takalinjoille Kristian Näkyvälle. Väisänen hiipii lähemmäksi ja siellä lepää. Kiekko reppuun ja tästä nousee Kiekko Espoo taisteluun mukaan. Jere Väisänen iskee uransa ensimmäisen maalin. Uransa 4. pelissä. 25-vuotias. Varhaislapsuutensa Espoossa viettänyt pelaaja, mutta muutti sitten nuorena Yhdysvaltojen Texasiin. Kiekko Espoo pitää maali edusta Arttu Tuomaala läpi jo tilanteeseen. Paluukiekko käy jo lähellä maalia tuo Väisäsen jatko. Tuomari levittää käteensä. Tuleeko vielä video tarkastustilanteessa? Kovia vaiheita espoolaisilta, kova hyökkäys pystyyn ja parikin paluukiekkotilannetta ja vähintään läheltä piti tilanne tulee ja sitten tuomari puhaltaa pilliin. Ja taitaa olla videotarkistuksen aika. Tarjoama kuvakulma on paljon puhuva tilanteessa. Eli loistava avaus pystyyn. Tuomala nousee, on itse paluukiekossa ensimmäisenä. Ja sitten kukapa muukaan kuin Jere Väisänen. Tänään jo maalinmakuun kerran päässyt pelaaja nostaa kiekon yläpesään. Ja hän jo tuulettaa ja levittää sitten perään käsiään. Ja nyt saadaan sitten tuomaristolta vielä lopullinen siunaus tilanteeseen. Maali syntyi aika, totta kai tuota kelloa ruuvataan sitten vielä taaksepäin siihen maalin syntyaikaan. 3-2 kavennus syntyy Jere Väisäsen uran illan toisella maalilla. Ottaa Rissasen kimppuunsa, säilyy kiekossa, tarjoaa Stevensille. Ja viiva on tyhjänä, minne Stevens tarjoaa ja siitä lähtee Benjamin Korhonen vastahyökkäyksen ja niittaa peliin 4-2 Kalpan pelatessa alivoimaa. Nyt kyllä oli John Stevensilta paha tilanne. Hänelle suorastaan syöttöpiste, no se olisi liian raaka. Vielä lähtee Kalpakin iskemään tästä vastaan. Mutta sitten loppuvat sekunnit tästä illasta kesken. Vielä kerran ampuu Joni Jurmo, sen torjuu Stefanos Lekkas ja Kalpa ottaa tämän kauden